Saattaa. Hyvää huomenta. Joo. Niinku, joo, hyvää huomenta. Mitä vittua ihan oikeesti, heti kun ajattelin, että no, tänään tai seuraavana päivänä olen kuvaa blogia, niin ihan hirveä semmonen sisäinen finni ja aivan vitun kipeä tossa niinku tossa noin. Ja niinku heti kun leikkaat viikset, on siellä vähän alkanut taas tulla takas, ei siinä kauan nykyisin kestä, mitä useammin sä leikkaat sun naamakarvoja, sitä nopeammin tulee takas, vittu, en ymmärrä tätä logiikkaa. Siis sehän on, kiitos siitä kun vielä, kun, oh, miten tän se on? Siis mä oon kohta 27, mun tulee edelleen finnejä. Saatanan teinien ongelmat, eikö nää ikinä loppuu? Nyt me mennään Nellan kanssa ulos. Niin, Nella oli ihan hirveä paska, hätä ja kusi. Se oli hyvä myös aamulla todeta, kun mä kysyin Instagramissa niinku sitten mun IG-stories, että pitäisikö mun tehdä useammin videoita, niin mä katson tuossa sitten aamulla, että oho, siinä on tullut niinku oikeesti normaalia enemmän vastauksia ja yllättävän moni on jopa vastannut niinku kyllä. No, siinä mä katsoin, että ketä siellä on vastannut kyllä, niin jumalauta, se on niinku suuri osa tai vitun pornopoppeja. Ja oikeesti jotain, en mä tiedä miten mä oon kattonut, että mun Instagram-tili on täynnä jotain pornopotteja. Mua lisäillään johonkin saatanan kuvia, mitkä on linkkejä johonkin videoihin. Kaikki on positiivisempaa päin. Tulee lisää niitä näyttökertoja. Vittu. Mut kelatkaa. Kimi Alasjoki ja Jalmare Siili oli vastannut ei. Vittu mitä kusipäitä oikeesti. Tää on sitten niille semmonen ränttiflogi. Joo. Kimi Alasjoki ja Jalmare Siili ovat kusipäitä. Niin. Noniin. Eitsä. Nella on ihan innoissaan lumesta. Venaan nyt voi. Ei ollut Rasmusta vastassa. Voi surkeu. No niin, nyt on elukat ruokittu, Nella käytetty ulkona ja nyt olisi sitten niin kuin itseni ruokinnan aika. Ja siellä syömi on Rasmuskin tyytyväisenä ruokia, niin. Ne jotka tällä nyt ei ole tästä asiasta perille, että mitä Rasmukselle kuuluu. Rasmus oli tuossa yhdessä kohtaa vähän semmonen, että se oksenteli jonkin verran muutama kertaa viikossa. Ja siis se oli vähän semmoista niinku yskää ja siis sieltä tuli vähän niinku se oksennus, mutta siellä oksennuksessa ei tullut mitään. Et siellä kuului ne kaikki äänet ja tällä. Ja oli sitten tosi huolissamme ja huomattiin, että jos kohtaa näytti, että tuliko se vittu nyt vielä silmätulehdusta. Mutta me vietiin se sitten lääkäriin ja lääkärissä sitten katsottiin, että Rasmuksella oli kilon verran ylipainoa. No kumminkin sitten päätettiin vielä, että otetaan vielä verikokeet ja sitten hoidetaan ne hampaat siinä samalla nukutuksessa kuntoon. Ja sitten tuli verikokeet, mä voin sanoa, että ne oli todella ahdistavia pari päivää, mitä siinä sitten niitä sai odottaa. Mua niinku pelotti ihan oikeesti todella paljon. Että siellä tuloksissa tulee jotain niinku vakavaa, mutta iloksemme voin sanoa, että siellä ei tullut niinku mitään. Kaikki oli ok. Mutta joo, mä alan tekemään tästä pekonia ja munaa. Tehdäänkö sitä montakin? Oho, rapatessa vähän roiskuu, mutta ei se mitään. Nam, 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 nam. Hei, tästä tuli mieleen, mikä on juuri sinun lempimehosi? Minun on Vitalin multinektari 10+ vitamins. Oli ihan 3/5 pekonia, munaa ja ruisleipää. Ruisleipä tai muna maistuu oudolta. Mä en oo ihan varma kumpi se oli. Vittu mä härstää toi finni. Me pois! Ja sitten vielä lisäkysymys. Mikä on juuri sinun lemppari aamupalasi? Jos saisit valita ihan mitä tahansa, mitä huomenna olisi aamupöydässä. Nella on siellä ihan silleen, mäkin haluan pekonia, munaa ja ruisleipää. Mut et saa mun pekoni ruismunaleipää. Lähden nyt vittuun siitä edestään. Mulla on myös ongelma näiden mehuja litkimien kanssa. Mä kerkesin juomaan tää ennen kuin mä niinku kerkesin istahtaa tänne ja katsomaan ja juomaan jotain. Mä kerkesin juomaan tän tässä matkalla. Ai ai. Noniin, nyt ollaan taas niinku maanantaissa. Mä ajattelin taas uutta kuvaa vähän näitä niinku maiden tyylisiä. Mä kysyin tosiaan Instagramista, niin siellä päälle oli jo kerennyt vastaakin, että maideit kiinnostaa. Mä tosiaan kysyin jengiltä, että millaiset vlogit tai millaiset videot multa kiinnostaisi, niin siellä sit vastattiin, yksi vastasi niin, että my day. Loput oli niitä pornopotteja, jotka vastasi emojilla. Ne oli vähän hämmentäviä. Mä tosiaan tein tossa niinku tommotteen yhden podcastinkin aiheesta Suomi Tube ja Joni Hesser-Green, vai miten sen ikinä sanotaan sen kaverin nimi. Lähinnä mä sitä kommentoin, miten noin molemmat on nykypäivänä ihan perseestä. Tai Joni tuntuu, että se on ollut aina perseestä, mutta mitenkä Suomi Tube tuntuu, että mun mielestä tällä hetkellä on ollut pitemmän aikaa aika perseestä. Jotenkin vaan niin raadollinen, raaka ja niin ahne paikka monella tapaa. Ja sitten se moraali, mitä monessa vaikka yhteistyövideossa on, tai jossain videossa, missä sä niinku haukut tai ränttäät jotain ihmistä, niin on ajoittain kyllä ihan niin alhaista tasoa. Mä oon niin vaan jotenkin ei kiitos. Lähinnä se, että mä en halua kuulua tohon porukkaan. Eli kun puhutaan Suomi Tuben yhteisöstä, niin mä haluan olla omassa yhteisössä. Karvakuonut yhteisö. Mä en halua olla Suomi Tuben yhteisössä. Jotenkin ei. Pienelle kävelylenkille, koska tuo on niin hieno sää. Tai se, että onhan tää nyt erikois. Me ollaan Suomessa ja meillä on täällä lunta. Mikä vitun ilmastonmuutos? Mitä semmoista ei oo tapahtunut? Mitä mieltä mutta te ootte ilmastonmuutosta? Mä en ole silleen ehkä kaikista paras tästä puhuu, koska en oo perehtynyt niin paljon. Mutta se on karu fakta, että jotain nyt on totta kai tapahtunut, koska ennen oli lunta. Niin kuin yleisesti aina talvella. Nyt tuntuu, että kesä tulee nopeammin, lähtee paljon nopeammin. Lunta ei oo ja kaikkia harmittaa. Niin, iskä tulee. Niin. Oi. Niin, mennäänkö me ulos? Noniin, eka. Tanssi. Tanssi. Näytä miten tanssitaan. Tanssi. Niin hienosti. Niin. Se Rasmus. Kun Rasmus siellä. Voi kun Rasmus susta ei näe mitään. Noin vähän näkyy. Olet niin musta. Niin. Minne Nella menee? Nella meni aina pienenä tonne alas. Ja siellä se joskus olikin yhden matkan verran. Siis oikeesti. Miksi ihmiset ei ymmärrä tätä? Tämmönen niinku pikku kysymys tähän väliin. Tätä. Ja tääkin olisi ihan hyvä. Niinku kokonaan. No ei nyt ihan kokonaan, mutta tämä. Tämä. Please. Vitun itsekkäät paskiaiset. Ei siinä, mutta ihmiset ei ymmärrä muita ihmisiä sitten mitä voi tapahtua toiselle koiralle tai sille omalle koiralle. Mun mielestä on niin vitun itsekästä ns. Luottaa siihen omaa koiraa niin vitusti. Oh. The cocaine! Niin, Nella on tyytyväinen kun sai herkkuluun, niin. Se oli semmonen 1,5 tunnin lenkki. Oli ihan semmonen mukava, koska tuo oli liian kylmä. Ja oli mukavan tommonen niinku kaunista, kun oli semmonen niinku luntamaassa. Oli kousi. Huhhuh. Sitten tänään olisi vielä tarkoitus striimaa. Me todennäköisemmin tuossa Hinun kanssa, eli VT:n kanssa striimataan mikä tää oli? Blair Witchia, semmoista hurjan jännittävää kauhupeliä. Alhaalla on linkki mun striimeihin, jos kiinnostaa. Ja sitten kai vielä tänään myöhemmin pelataan noita karvakuonojen kanssa jotain, ehkä metsää, eli The Forestia tai siis siekeä tai jotain. Oh! Niin muuten, jos teitä kiinnostaa muun muassa mun kanssa pelailla tai ylipäätään niinku meidän karvakuonojen kanssa, niin ihmeessä laittakaa tonne alas kommenttia. Siis sillä, että meillä on semmonen Discord-ryhmä kuin Karvakuonot. Toi linkki tuolla alhaalla on varmaan vanhentunut. Niin tervetuloa vaan oikeesti mukaan. Meillä on semmonen mukava kaveriporukka, joka on kaikki tervetulleita. Ja siellä, niin kuin meillä Discordissa, siellä saa kattailla melkein mistä vaan. Siellä on tietyt säännöt, mitä pitää noudattaa. Ne nyt pitäisi olla, ne on ihan niinku maalaisjärkeä ja yksinkertaiset säännöt koskien kaikkia. Mutta siellä ihan hauskaa porukkaa. Tervetuloa vaan muukin. Hitto kun ei tiedä enää, mitä tässä päivässä tapahtuu tänään. Yeah, now I'm in here. And the veg, I'm very good. Nella, mistä sä olet? Katsotaan, niin Nella niin osaa yhden sanan, kun se tulee tuolta pois. Herkku. Onko Nellalla nälkä?